Tää on Ankka Heikko Special. Tää on konjakkia. Sit tulee vähän usoa. Noniin. Mä oon paras nainen. Kyllä, kyllä. Heti sepsin jälkeen. Olisiko se ehkä laittaa vähän vähemmän? No niin, sit on usot käytetty. Nyt katsotaan. From Chile. Sit Chile. laittaa vähän chileläistä viiniä. Noniin. Laitokamaa. Tosta tulee vähän hirveellä. Chileläistä viiniä. Sitten pistetään Otan vähän, kappiin sidukkaa. vähän sinukkaa, et saadaan hiilihappoa mukaan peliin. Kyllä, kyllä, kyllä. Noniin. Näyttää oikein hyvältä. Sitten pistetään vähän mausteita Ruotsista. Pistäkää nyt pikkasen kossua kans sinne mukaan. No ei mitään Oho, tollaista. oho, oho. Mausteita Ruotsista. Okei. Siinä on. Banana drink. Sitten käytetään vähän No niinku niin. tästä väriainetta, että saadaan mukaan vähän väriä tähän peliin. Elikkä siellä on nyt Absoluttia, Siideriä, Golden Cuppia, siellä on Usoa, Pisamaa, Perri Golden Cuppia kans. Mausteita Suomesta, joita Niin. No ei niin, vähän saatana voimia, meinata voimia. saada auki. Elikkä laitetaan vähän tervaa. Ihanaa. Noin. Näyttääpä maukkaalta Niin, vitsi, sekoitukselta. Tuoksuu jo niin hyvältä. Sitten laitetaan Jormaa. No Perussuomalainen aine. Että Niin saadaan tulee. tää kansan lähelle. Joka suomalaisen lempijuoma, Jorma. Vähän piparimaustetta, kato. No niin. Sitten pistetään vähän valkoista viiniä. Chilestä kans, et se tasoittaa punaisen. Sitten pistetään vähän lisää hiilihappoa. No niin. Mitäs hiilihapollista? Jaa, lemon. Noin, siinä meni hiilihapo. Ihanaa. Kyllä näyttää niin Valmistaa, maukkaalta. sitten sekoittaa ja sekoittaa. Wow. Meidän tulla yli. Ei tässä riitä. No niin, sitten No lasi. niin. Hyi Sitten vittu maistelemaan. Sitten maistaa. Kyllä on maukkaan näköistä. Lasi. Ihan. 2 lasia. Heikka joutuu nyt maistamaan. Hyi vittu. Tiedät kuinka vanhen tulee toi aine. No ei nyt semmosia ajatella, kun maistellaan vaan. Ja sitten ei yhtään virnistellä. Hyi Juodaan vittu, vaan. meidän pistää noin paljon. Heikka ja Anka spesiaali. Voi lueta, että mä oon oksennellut. Niin oikein. Huomenna krapula. Älä nyt ennen mua. Tää on siellä Usolla. Vittu, mikään haju ei voita sitä näköjään. Miten tää menee kiinni? Se on niin En mä vahva tiedä. se anis. No niin sit. Heikka ja Anka spesiaali. No niin. No las vaan, las vaan. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Ei voi olla. No me meinaa maistuu Usolle. Melkein. Mä saan maistaa. Ne tuli paljon. Mm. Tää on snapsi. Katsotaan. Tää on muuten snapsi. Ei se oikeastaan yhtään Siinä pahempaa. vieraalla. Kiitos, kiitos. Kameramieskin. Sä Tulta jättää. Ota nyt huikkaa, että mä saan lää sulle silleen. Kylläpä on hyvä. Jos Varo. tästä ei tuu krapula, niin sitten ei tuu mistä. Sitten kuva aineksiä. Jäki. Pakko kuvat. Olko niillä? Eli ainesosat on tossa. Kuvas ainesosia vielä, kameramies. Kyllä on parasta koskaan. Kossu ei ollut kyllä mukana. Ai ai ai.
Täällä Se oli Henkka Janka spesiaali.